No niin, tulin tää. Vielä täällä ulkoilussa. Ai. Joo, tässä mennään täällä mettikössä. Ja tämmössä tuli vaan tähän katteleen tälle toiselle puolelle tätä paikkaa tässä. Ja toivottavasti mun GoPro kestää, kun tota siinä meni tiivisteihin vähän vettä vahingossa tiivisteiden väliin, mutta ei se kai haittaa mitään. Sitten tota, me yritin säätää sitä takakuorta, että ei saada lunta siihen kameraan hirveästi. Linssiin ja muuta. Yritin laittaa sen takakuoren pois, ottaa sen ääni, missä on reijät, että ääni kulkee. Laitoin sen vesitiiviin kotalon sen takia, että vesi ei... Toi vesi ei kato. Tää lumisade ei pääse sinne, kun täällä tulee lunta, niin ei toi lumi pääse sitten iskeytymään, tuli lunta sinne kameraan, että se toimii. Täytyy nyt toivoa, että se pelittää se GoPro vielä ja tämmöstä. Tulin tähän kävelyn tuolta. Eli mistä mä oon kävellyt tänne? Wow, mulla on kengät, sukat kohta märkänä. Mulla on lenkkarit aivan märkänä. Pitää kohta mennä kotiin, ettei tuu vilu, ettei mä saa lentsua täällä. Mulla on kengät märkänä. Ei vittis ottaa sitä lentsua ja sitten ei viina maistu huomenna, kun pitäisi ottaa vähän viinaa, niin sitten ollaan lentsussa ja hirveässä flunssassa ja kuumeessa, niin täytyy kohta lähteä kuivatteleen jalkoja äkkiä kotiin, niin ei ole kipeä sitten. Ja eli tuolta päin olen tullut tänne päin, tuolta. Mennään tänne päin vähän katsoa, että mistä mä lähden kotiopäin. Mä ajattelin tästä, hitto kun tuntuu jo kengissä, että on niin pirun märät kengät, niin äkkiä jalkoja kuivatteleen ja syömään pizzaa. Mun olisi 2 pizzaa syöntiä tänään vaikka. Huomenna mä teen sitä erikoisruokaa. Huomiselle uudelle vuodelle tehdään erilaista ruokaa. Niin mä teen tälle päivälle on vähän pizzaa ja tämmöstä. Niin, tulin tähän vähän kattelemaan tätä näin, että tässä on hyvä laavupaikka ja tällaista, niin kohta lähdetään kotiopäin tästä sitten hipsimään tästä sitten pikkuhiljaa. Mä en ole tähän tullutkaan aikaisemmin, en ole täällä kertaakaan käynyt. Nyt tulin sen takia, kun tähän tulin sen takia, kun tästä pääsi. Kato, kun järven pitkin pysty käveleen, niin tuli sen takia, kun tätä järveä pitkin pysty käveleen. Kun tästä pääsi tästä tuolta. Heijaa, tosta pysty käveleen. Hienosti tosta pysty käveleen. Tästä näin. Tuolta pysty käveleen. Niin lähtee vähän järveä. Tosta noin mä lähdin käveleen tuota noin. Ja järveä pitkin käveleen. Niin sen takia mä sitten tulin sitten tähän, fiilisteleen tänne päin, katteleen näitä mestoja. Sitten tapasin koiran ulkoiluttajan ja jäin sitten jutulle sitten, että oli mukava jutella. Niin kuin tällaista ja ihan mukava heittää pienet kuulumiset, vaikka ei sillain tunne koiran ulkoiluttajaa, mutta ei se mitään. Joo. Täällä puolella on aina ollut noin rappuset. Päässyt uimaan hienosti, kun täällä on noin rappuset ollut. Mä en ole vielä uinut tänne asti, mutta tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Mä lähdin tästä varmaan käveleen jäätä pitkin, niin lähdetään katselemaan, että miten mennään jäätä pitkin tästä sitten. Kävellään tästä jäätä pitkin kotiin tonne toiselle rannalle, mutta tästä sitten lähdetään käveleen. Tästä sitä mennään. Jäätä pitkin pois täältä sitten. Joo. Ja lunta on sakeasti täällä. Jäällä on lunta sakeasti. Tällainen se lunta tulee täällä vaan. Ulkona kun täällä ollaan, niin lunta vaan tuiskuttaa. Tämmöstä nyt mennään tässä. Toi jää tonne taakse. Hienosti tonne taakse jää toi.
Nyt se näkee, kun lunta sumuaa lunta, niin suihkuttaa lunta hienosti. Meitsi menee jäätä pitkin tästä kotiopäin. Nyt lähdetään niin paljon kotiin, kun kengistä pääsee, kun kengät on aivan märkänä. Meitsillä on kengät aivan märkänä. Joo, en tiedä minkälainen sanotaan nyt tälle, että kun mä tykkään tällaisesta ilmasta kans, että sanotaan noin 4/5 ulkoilulle. Joo, olisi pitänyt ottaa vähän paremmat kengät kuin nämä lenkkarit, kesäkengät. Nää kastuu aika nopeasti, kun täällä on paksusti lunta, niin nää kastuu nopeasti. Äkkiä jalkoja kuivattaan. Ja mulla on jalat aivan jäässä. Tai tuntuu jo varpaissa, että alkaa varpaat jäätyä. Ja tällaista, vaikka täällä ei hirveästi pakkasta olekaan. Mut silti, kun kengät on märkänä, niin mennään tästä sitten kotiopäin. Ja tossa on vähän märkää tossa. Tossa on vettä. Tossa on vettä, loskaa. Loskasta on tossa. Ja tällaista nyt ollaan päässyt takaisin tähän. Katsotaan tonne päin. Tuolla se on, tuolla se on. Tuolla se on. Se laituri on siellä, mutta ei kameraan näy sakeasti, kun sakeasti lunta tulee tässä. Ja laitetaan kohta kamera pois, ettei me kamera paskaksi täällä ulkona, kun sakeasti lunta tulee niin sakeasti täällä. Täällä vaan lunta tulee niin. Niin maan pirusti tulee lunta niin. Joo, tämmönen oli mun tiistain ulkoilu ja hyvää uutta vuotta kaikille. Ja huomennahan ei lenkkeilläkään, kun on 3 astetta lämmintä. Ja huomenna mä en lenkkeile. Varmasti huomenna käyn jossain vaiheessa suihkussa. Ja, tai sillä, että olisi huomenna sitten hyvä sitten. Ja tänään valvotaan jotenkin, en tiedä kovin myöhään, mutta johonkin asti. Ja sitten huomenna ei lenkkeillä. Ja sitten aletaan huomenna sitten valmistautua siihen uuden vuoden viettoon ja odotetaan sitä iltaa niin vaan perkeleesti, että sukat pyörii jalassa, kun sitä iltaa odotetaan, että päästään ottaan kylmää olutta naamariin ja sitten odotetaan sitä, että päästään se leffa laittamaan tulille, että 2 tuntia 50 minuuttia, eli 10 minuuttia vaille 3, oho, mennäisin kaatua, eli 10 tuntia vaille 3 tuntia. 10 minuuttia vaille 3 tuntia mun on sitten leffaa katsottavana sitten siinä huomenna sitten illemmalla, kun se on heti, kun kello pärähtää 12 ja mä toivottelen siinä. Mä laitan jo ton tietokoneen jo, mä katson sen varmaan tietokoneelta, niin laitan tietokoneen valmiiksi sillä, että heti kun kello pärähtää 12, niin mä ajattelin sitten toivottaa hyvät uudet vuodet ja juhlistaa uutta vuotta ja nyt se lähtee ja jee jee ja tollaista ja sitten Sitten siinä 12 aikaa, kun kello on 12, niin meitsiltä leffa lähtee päälle ja sitten vedetään sinne sen leffaa sitten noin melkein 3 tuntia. Siitä sitten 12.12, melkein 3 asti aamulla vedetään leffaa ja tollasta. Niin. Joo. Ei siinä sitten sen kummempaa. Kattokaas toho, mikäs tossa on. Ei se varmaan nyt tarkenna kamera. Eiku tarkentaa se. Siinä on hämistehäkki. Hämihämihäkki. Hämistehäkki kulkee siinä. Ai, et on ryökäleen näköinen. Hämistehäkki. Ai ai ai. Jumalauta, mikä näköinen. Pirullinen otus toi. Tommonen hämähämähäkki. Oiskohan vaarallinen hämähämähäkki. Noi. Ei muuta kuin nyt täytyy pistää kamera pois, kun alkaa tuiskua lunta pahemmin kameraan. Että kamera menee kohta ihan paskaksi, niin täytyy äkkiä pistää kamera pois ja lähteä kotiin. Ei täällä pysty kuvaamaan, kun sakeasti sataa lunta, että kamerat on paskana. Nyt on pakko lopettaa. Joo, pakko lähteä kotiin näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.